Tämä seuraava tarina, jonka tulen teille kertomaan, on löydetty Redditistä ja käännetty suomen kielelle, enkä tiedä varmuudella tarinan aitoutta. Ottakaa hyvä asento ja nauttikaa tarinasta. Kun perheeni päätti lähteä viikonlopuksi maalle, olin innoissani siitä, että saisin olla yksin kotona. Olin juuri täyttänyt 10 vuotta ja vanhempani, Emma ja Mikko, uskoivat, että pystyisin hoitamaan itseäni. He eivät olleet oikeastaan huolissaan ja rehellisesti sanottuna olin myös innoissani mahdollisuudesta nauttia vapaudesta. Käytännössä se tarkoitti sitä, että sain katsella televisiota, tilata pizzaa ja tehdä mitä ikinä halusin, kunhan muistin jättää talon kunnossa heidän palatessaan. Heidän lähdettyään aloitin rentoutumisen, tein popcornia, käynnistin vanhan elokuvan, joka oli minun lemppari, ja nautin täydellisestä rauhasta. Kun aurinko alkoi laskea, talo alkoi muuttua hiljaiseksi ja pelottavaksi. Yhtäkkiä huomasin, että keittiöstä kuului outoja ääniä. Menin tarkistamaan, mutta en löytänyt mitään outoa. Olin vain kuullut tuulen puhaltavan tai jotain. Yritin olla miettimättä asiaa ja menin nukkumaan. Yöllä heräsin siihen, että huoneeni ovet olivat auki. Yritin sulkea ne, mutta huomasin, että jotain oli muuttunut. Pöydälläni oli vanha valokuva, jota en ollut aiemmin nähnyt. Kuvassa oli nuori nainen, joka näytti aivan äidiltäni, mutta se oli epäselvä kuin vanha haamu. Takana oli kirjoitus, joka kertoi: "Älä koskaan jätä meitä." Pelkäsin, mutta ajattelin, että olin ehkä nähnyt vain painajaisen. Käännyin takaisin sänkyyn, mutta pian kuulin askeleita yläkerrasta. Ryntäsin ylös tarkistamaan, mutta siellä ei ollut mitään, vain tyhjät huoneet ja se hämärä, pelottava tunnelma. Sitten näin sen. Varjo seisoi sängyn vieressä. Se ei ollut ihan kuin tavallinen varjo. Se näytti olevan elävä, kuin joku olisi seissyt siinä. Minäkin näin sen vain hämärässä, mutta se tuntui silti kylmältä ja painostavalta. Yritin huutaa, mutta ääneni jäi kurkkuun. Yksin yöllä pelkään, että olin jäänyt vaille turvani tunnetta. Aamulla, kun vanhemmat palasivat, he huomasivat minut pelokkaana ja itkuisena olohuoneessa. Kerroin heille kaikesta: valosta, askeleista, varjosta ja valokuvasta. He näyttivät huolestuneilta, mutta enemmänkin siltä, että he eivät uskoisi minua. "Ehkä olet ollut yksin liian kauan", äiti sanoi lempeästi, mutta sävy oli enemmänkin epäilevä. Päätin mennä tarkistamaan yläkerran uudelleen, mutta en löytänyt mitään. Talo näytti olevan täysin normaali, ja vanhempani olivat tyytyväisiä siihen, että en ollut jäänyt kiinni mihinkään. Tuntui siltä, kuin olisin ollut vain saanut hallusinaatioita, ja he olivat siitä varmoja. Illalla, kun menin nukkumaan, pelko oli jälleen läsnä. En voinut pysyä rauhallisena, vaikka yritin kovasti. Kuuntelin, mutta en kuullut enää askeleita. Kynttilöitä ei ollut enää päällä, mutta tunsin, että talossa oli edelleen jotain, mitä en voinut selittää. Kun talo ei ollut enää täynnä perheeni läheisyyttä, koin, että varjo ja valokuvan kuva olivat osa jotain suurempaa ja pelottavampaa, joka jäi ikään kuin taloon jumiin. En voinut paeta niitä, eikä kukaan tuntunut uskovan minua. Olin yksin pelkoani ja hämärää taloa vastaan. Kokemus muutti tapaani katsoa ympärilleni. Vaikka perheeni ei koskaan todella ymmärtänyt, mitä tapahtui, opin elämään sen kanssa. Talossa oli jotain, mikä ei mennyt pois, ei edes silloin, kun se oli tyhjillään. Jotain, joka pysyi kanssani, vaikka yritin unohtaa sen.